Täällä on niin järjetön helle. Karmea hiki. Nyt kun olisi jotain tyrninmarjan mehua. Se ikinä maistanut tyrninmarjoja. Oot sä? Miltähän ne maistuu? Varmaan niinku marjoilta. No ei varmaan niin makeata kuin normaalit marjat. Niin, samalla vähän kitkeriä ja silti makeita. Kelaa miten hyvältä sellainen mehu nyt maistuisi. Miten täällä voi olla näin kuuma? Onks parveke auki? Eikö siellä ole taas se pulu, jolta puuttuu toinen jalka? Ei helkkari. Pakkohan se on avata. Eikö sit se könyy sisälle ja kaatuu matolle kuolemaan? Ei hitto, mä viskaan sen pulun mätkylään. Ja tosi, mä haluan nähdä sitä pulua. Mä oon nakertanut itse sen jalkansa, kun on niin nälkäinen. Että mulle tuli niin huono fiilis, että mun on pakko mennä suihkuun.